Me ollaan kuvattu kaikkiaan 3 miljoonaa lumihiutaleita. Ensimmäisenä ei yhdistä lumihiutaleita meidän alaan eli sähkötekniikkaan. Kaikki lähti liikkeelle hiihdosta. Eräs tutkijaryhmä halusi tutkia lumenkarheuden vaikutusta hiihtoon. Meitä kiinnosti mittauksien käytännön rajoitukset. Mikä on mahdollista ja mikä ei. Koska normaalilla kameralla ei saa mikroskooppista kuvaa sataavasta lumihiutaleista, alettiin kehittää omaa erikoiskameraa. Tässä on Saku eli sateenkuvantamislaitteista toiminnassa sammantunturipäällä muoniossa. Saku on meidän kehittämä holografinen mikroskooppi. Se pystyy tallentamaan satoja lumihiutaleita sekunnissa. Jokaisesta hiutaleesta tallentuu kaikkiaan 51 piirrettä analysoitaviksi. Tuloksia voidaan käyttää esimerkiksi auto-, meri- ja lentoliikenteessä sekä säämallien parantamisessa sekä tietysti vaikkapa kilpahiihdossa.